Kuhmon senioripuisto valmistui keväällä osana kaatumisten ehkäisyprojektia. Liikunta on tehokkain tapa ennaltaehkäistä kaatumista. Sen takia halusimme antaa lisää liikkumismahdollisuuksia ja myös kannustaa ikäihmiset olemaan aktiivisia. Senioripuistossa voit haastaa ja kehittää tasapainoasi tasapainoradalla ja tasapainotelineellä. Kuntoportaissa voit haastaa jalkojen lihasvoimaa ja kestävyyttä. Alueella on myös penkkejä lepohetkiä varten. Senioripuisto sijaitsee keskellä kaupunkia, lähellä palvelutaloa, fysioterapia- ja päivätoimintaosastoa. Senioripuistoa saavat käyttää kaikki ikäihmiset. Tervetuloa harjoittelemaan tasapainoa ja lihasvoimaa senioripuistoon!